Heidenberger ottaa kiekon, katse hyvin ylhäällä. Tarjontaa Vanessa Viitala ja nyt on paikka! Ohi menee tämä laukaus. Siinä on erinomainen paikka Stoltenbergiltä. Ja sitten Viitala pistää kiekon vastakkaiseen kenttäpäätyyn, mutta tässä näin. Ensin Viitalan veto tuosta. No ja ei sitä sitten enää näytetty ihan alusta asti, mutta Viitala 1-0 maalin tekijä. Niin tämän kaksikamppailun Alskoga menee nurin. Tuomari käsi pysyy alhaalla. Sitten on Espoon paikka ja lisättäks laukoa ja siellä on tasoitus paluu kiekko kuitti tänään tässä ottelussa. Tässä nähdään vielä siitä. Kiekko jää pyörimään sinne maalin eteen ja kyllä siellä Montonen päivystää sitten Paraatti paikalla. Ensimmäisenä saa maila siihen kiekolle ja ikävästi mutta nostaa ohi. Kiekko Espoolla kuitenkin edelleen peliväline hallussa. Valkjärvi tanssahtelee siniviiva päällä. Sitten levitys Nuutiselle. Nytkö lähtee veto. Nuutinen laukoo ja laukoo kiekko Espoon johtoon ylivoimaa. Punnitaan kotijoukkueen sitkeys. Kyllä se on nähty tämän kevään otteluissa, että Kerho on sitkeä, mutta niin se vaan kääntyy. HPK meni johtoon 23 välissä ja molemmat joukkueet täysin lukuiset. Tästä ne kääntyy nopeasti Pelkosen toimesta peli suuntalukkarilla. Ne jättö Pelkoselle, joka laukoo ja laukoo sisään. Tasoitus osuma saman tien kurvaa maali. Tässä nähdään Lukkarilalta ne jättö hyökkäys sinisen päällä ja sinne Pajarisen maaliin. Takakulmaan ala. Kulmaan uppoaa tuo Nea Pelkosen. Sitten tuo espoolaisten loppukiri myöskin katkesi täks. Kiire tulee nyt kotiinpäin. 2-1 HPK:lla. Onko tässä ratkaisu? Kyllä on! HPK taakse. Tämä ottelu on 3-2 ja HPK todella lähellä finaalisarjan tasoittamista. Maltilla katsoo Kalvaa mihin on.